musta sit ikinä tullut kilpa-autoilija. Vaikka se ammattilaisia jäi nyt saavuttamatta, se olisi tavoite, se ei onnistunut. Silti kyllä mä tämän 20 vuoden aikana on saanut kokea tässä lajissa tosi paljon asioita, mistä mä oon ylpeä ja iloinen. Mä pääsin ajamaan erilaisilla autoilla, eri lajeissa, ympäri maailmaa. Mä sain tehdä töitä ammattilaistiimien kanssa, ammattilaisinssien kanssa, mekaanikoiden kanssa ja nähdä, mitä se on siellä lajin absoluuttisella huipulla. Mä sain edustaa tunnettuja, hienoja autonvalmistajia, erilaisia globaaleja brändejä. Mä sain tuntea onneksi, mitä se semmonen urheilijan elämä parhaimmillaan on, kun sua fanitetaan ja sun nimikirjoituksia pyydetään. Mä sain tuntea, miltä tuntuu, kun yhteistyökumppanit vie sua erilaisiin paikkoihin ympäri maailman ja pitää sua tärkeänä. Mä oon myös ylpeä mun 3 SM-mitallista. Sen takia, että ne tuli eri aikakausilla ja ehkä tärkeimpänä se, että mä pystyin saavuttamaan SM-mitallin sekä rallin että rallycrossin SM-sarjan huipputasolla. Niistä mä oon ylpeä ja ne jää tuonne palkintokaappiin muistona tästä urasta. Rallista ei tullut mulle työ, mutta siihen liittyvillä asioilla ja sen ympärille mä pystyin mun uran rakentamaan, millä mä oon pystynyt elämään myös monta vuotta. Työ brändilähettiläänä, TV- radiotyöt ja erilaiset tapahtumayhteistyöt, kaikki mitä mä pystyin tekemään mun kumppaneiden kanssa, oman tiimin pyörittäminen, ne on kaikki asioita, millä mä pystyin tätä tekemään monta vuotta ja se on ollut tosi hienoa aikaa ja opettavaista aikaa koko loppuelämäksi. Mitä jäi saavuttamatta? No, paljonkin, tuloksellisesti paljonkin. En pystynyt saavuttamaan niitä isoja voittoja, niitä isoja mestaruuksia, mitä kuitenkin vuosia jahdattiin. Ja se jää kyllä harmittamaan. Se oli lähellä mun mielestä monena vuonna. Ei vaan riittänyt. Ei taidot riittänyt ja en saanut sitä kokonaispakettia siihen iskuun, että pystyisin ajamaan voitosta. Ehkä intensiteetti joskus meni vähän muihin asioihin, joita joutui tekemään, että pääsi sinne kilpailuihin edes mukaan. Ja sitä kautta se söi sitä urheilullista tuloksentekoa. Mutta kyllä mulla oli niin monta mahdollisuutta urallani, että edes joku niistä olisi pitänyt pystyä paremmin käyttämään ja tehdä se huipputulos. Musta tuntuu, että mä olin parempi kuski kuin mitä nuo tulokset näyttää. Mun olisi pitänyt 2018 pystyä voittamaan rallycrossin Suomen mestaruus. Mun olisi pitänyt 2020 pystyä voittamaan rallin Suomen mestaruus SM2-luokassa. Kumpikin suli pois käsistä, eikä sille mitään voi, mutta ne kyllä jää tietysti harmittamaan. Tänä vuonna mä oikeasti yritin kaikkeni ja enempää en pystynyt puristaa irti. Se johti paljon henkilökohtaisiin virheisiin, mä tein paljon tyhmiä virheitä ja sitä kautta se tulos suli jälleen kerran, mutta ainakin yritin täysillä ja tiedän nyt, että mihin tasolle pystyn nousemaan vauhdillisesti sekä MM-tasolla että SM-tasolla. Paljon silti onneksi tämä laji mulle antoi ja muunlaisia kokemuksia ja tulihan sitä menestystäkin joskus nyt silti. Sponsorit, mahdollistaja. Ei olisi ollut mitään mahdollisuutta tehdä tätä, ei tällä tasolla eikä millään muullakaan tasolla ilman loistavia yhteistyökumppaneita. Mua on paljon kiitelty siitä, kuinka mä mun yhteistyökumppaneita on hoitanut tässä vuosien aikana. Ja se on ollut tietysti todella mieltä lämmittävää ja ajanut mua eteenpäin kehittymään brändilähettiläänä ja urheilijaprofiilina ja ihmisenä ja bisnesmiehenä ja vaikka minä. Mulla on ollut vuosien varrella paljon kummisetiä tässä, niin sanottuja kummisetiä ja tukijoita, yksityishenkilöitä tukemassa varsinkin silloin uran alkuvaiheessa ja totta kai se oli ihan loistavaa. Ja
tärkeetä silloin, mutta ehkä tonne 2015 ja sen jälkeen, kun viimeistään kun pystyin kehittymään niin, että mä pystyin tarjoamaan oikeasti niin kuin kaupallisia paketteja mun yhteistyökumppaneille ja kaupallista sisältöä ja perustamaan ne yhteistyöt oikeisiin markkinointisopimuksiin ja viemään sen sitäkin kautta semmoiselle ammattilaistasolle, niin se kyllä opetti paljon ja se myöskin antoi varmasti enemmän mun kumppaneille. Ja tänä päivänä sain tehdä isoja näyttäviä yhteistyöprojekteja isojen näyttävien globaalien brändien kanssa ja se on tuntunut kyllä todella hyvältä ja sen kilpailullisen suorittamisen ohella niin mulle vähintään yhtä tärkeä asia tässä kilpa-autoilussa, koska niin kuin sanotaan aina, niin ei siellä kilpailussa ole mahdollista menestyä, jos ei sinne lähtöviivalle ensiksi pääse mukaan. Eli se ensimmäinen edellytys sille menestymiselle on se, että sä pääset sinne lähtöviivalle mukaan ja sitä ohjenuoraa mä oon koittanut noudattaa koko aika. Että on saatava myytyä se paketti kasaan ja ne markkinointiyhteistyö kasaan, jotta sä pääset edes yrittämään. Ja sen onneksi mun kumppaneiden johdolla mä pystyin monta vuotta tekemään huippukalustolla, huippusarjoissa sekä kansallisesti että kansainvälisesti. Ja tää myöskin tulee antaa mulle eväät kyllä koko loppuelämäksi, mitä ikinä sitten tässä työelämässä vastaan tulee, niin elämän kokoinen oppi on tullut niistä yhteistöistä. Ja tuutte huomaamaan, että vaikka kilpa-autoilu loppuu, niin eräänlaiset markkinointiyhteistyöt ja brändilähettiläsyhteistyöt tulee jatkumaan siitäkin huolimatta. Eli ne on osa mun DNAta myös tulevaisuudessa. Hey Jamie, I need you to come over here as well. Mate, it's been a long way, huh? Yeah, 10 years. 10 years, yeah. Thanks for everything. It's been a pleasure. Yeah. Oh, sure. Hey, something for you as well to hang on your office wall. Nice. Thank you. Again. And then something else. I know that of course it's been you mostly here in Finland that we worked together for years, but there's a big office in London as well with a lot of good people and the people I work with as well in the event. So for James and the rest of the crew there, also of course Rasmus in Denmark, but I know that in London's office there is a nice cool wall, so hopefully we'll make it there with this helmet, and they have a memory from Finnish rallying that way as well. So if you can send it over, that would be great. Yeah, no problem. There you go. Thank you. Thank you, buddy. Cheers. Ja sitten jatketaan taas. Eli niin kuin olette varmaan saanut seurata, niin mulla on ollut ilo ja kunnia tehdä monien hienojen brändien kanssa yhteistyötä pitkään ja Monster Energyn kanssa yhteistyö kestänyt 10 vuotta ja jatkuu tosiaan edelleen, niin se on ollut mahtavaa ja Monster Energy on semmoinen firma, mikä on antanut mulle sen kokemuksen, mitä on olla huippu-urheilija ja mitä on olla valokeilassa tapahtumissa. He on lennättänyt mua ympäri maailmaa tapahtumiin ja autoakin joskus vienyt mukana ja me ollaan ajettu isoissa Gymkhana-tapahtumissa lajin supertähtien kanssa ja se miten he pitää heidän urheilijoistaan huolta ja käyttää urheilijoita, uskaltaa tehdä heistä sankareita ja isoja tähtiä, niin se on esimerkillistä ja on ollut ilo ja kunnia saada olla osa sitä perhettä niin pitkään. Tulee olemaan myöskin loppuelämän muisto. Se oli ensiksi pajalla mukana, mutta sitten se häipyi sieltä lumilauta ja kaikkiin muihin touhuihin ja sitten ikä tuli lisää, niin sitten se alkoi innostua kilpa-autoilusta. Iskä. Päällikkö. Koko tiimi sanoo päällikkö. On kyllä päällikkötason rallimies, siitä ei voi muuta sanoa. En tiedä yhtä intohimoista moottoriurheiluystävää. Äijä, joka ei luovuta kyllä. Ei luovuta koskaan, tekee niin kuin mahdottomasta mahdollisen
taivuttaa kylmää rautaa, hitsaa, liimaa, tekee mitä vaan, jotta kilpailu jatkuu, jotta moottoriurheilu jatkuu. Ja ihan varmasti olisin luovuttanut monta kertaa ilman iskää. Me tehtiin kuitenkin pitkään tätä vielä niin, että pyöritettiin autokorjaamoyritystä yhdessä iltahommina, tehtiin ralliautot, hoidettiin se kilpailut ja kaikki siihen liittyvä sen ohella. Kierrettiin jopa kansainvälisiä kilpailuita ja se on vaatinut ihan älytöntä venymistä. Tietysti varsinkin siellä uran alkuvaiheessa myöskin niin kuin, finanssiosaston puolelta, mutta varsinkin ne työtunnit ja muut niin on ollut täysin mittaamattoman arvokkaita ja se määrä, mitä me ollaan vietetty pajalla aikaa, niin se on ihan älytön, mutta ehkä vielä älyttömämmäksi sen tekee se, että mä oon kuitenkin tehnyt aika paljon muutakin kuin vaan ollut siellä pajalla ja ehkä meille semmoinen hiljainen sopimuskin tossa sit syntyi, että sä hoidat tekniikan ja mä hoidan myynnin, niin varmasti molemmat oli sit enemmän vahvuusalueillaan ja ei luovuta. Sä et luovuta, se on kyllä uskomatonta ollut nähdä ja sen ohjeen mä meinaan kyllä pitää kans loppuelämäni. Että kyllä monta kertaa jossain ojan reunalla istuessani ja sitä savuavaa autonromua kattoessani mietin, että kyllä tää on nyt tässä ja kuinka monta kertaa mä Markukselle, mun kartturille on sanonut, että kyllä tää on nyt tässä. Ikinä se ei ollut, vaan aina tultiin tuohon pajalle keskellä yötä ja sä sanoit, että ei tää ole edes paha. Ruvetaan hakkaa sitä kasaan. Kiitos siitä. Kiitos. Mitä kaikkea rallissa saatiin kokea yhdessä ja tullaan vielä kokemaankin. Mutta ei luovuta. Lyhyt aukee 120 maaliin. Hyvä aikaa. Kartan lukijat, tuo aliarvostetuin ammattimaailmassa. Mulla on ollut ilo ja kunnia saada toimia hienojen kartanlukijoiden kanssa vuosien varrella. Ja totta kai vaatii heiltä myös ihan mieletöntä sitoutumista tähän projektiin. Usein vielä harrastusmielessä, eli tällä tasolla ei kuitenkaan kartanlukijoille mitään kiinteitä palkkoja pysty maksamaan, niin vaatii sitoutumista ja omistautumista ja silti pitää elää kuskin ja tiimin aikataulujen mukaan ja sovittaa omat aikataulut siihen, niin se on iso homma ja totta kai ilman hyvää kartanlukijaa ralliajamisesta ei tule yhtään mitään. Mä oon ollut onnellisessa asemassa siitä, että Markus Soinisen kanssa saanut ajaa yli 10 vuotta kilpaa kimpassa ja ne kaikki ilon ja surun hetket niinä aikoina ollaan yhdessä jaettu ja tosi tiiviisti ollaan tehty duunia sen homman eteen ja yhdessä kerätty budjettia ja päästy niihin huippukilpailuihin ja myöskin sit koettu ne surun hetket siellä penkalla istuessa yhdessä. Ja sitä kautta voi sanoa jopa harvinainen ura, että niin pitkään pystyin ajamaan saman kartanlukijan kanssa. En toki koko uraa, niin sieltä löytyy kartanlukijoita vuosien varrella, tietysti Pasi Laukkanen, kenen kanssa aloitettiin silloin Pasin Starletilla koko ura ja Ilkka Riipinen, Keksa Eerola oli välillä tämmöisiä mentoreita, kokeneita, pitkän linjan kartanlukijoita, ketkä toi oman osaamisensa siihen ja Juha Koljosen kanssa ajettiin hetken aikaa ja Ossi Lahtinen tietysti Ossin kanssa ura alkoi alun perin ja Ossin kanssa monta huimaa reissua kokeiltiin silloin, kun oltiin aivan ensikertalaisia joka hommassa, niin Ossin kanssa todella opittiin kantapään kautta kaikki jutut, mutta eikä tiedetty mihin ollaan välillä menossa, mutta se oli hienoa aikaa ja semmoista huoletonta aikaa silloin ihan alkuun.
Markuksen kanssa, kun ruvettiin kilpaa ajamaan, niin sit siihen löytyi semmoinen, jos voi sanoa, ammatillisempi tekeminen ja oltiin alusta saakka tosissaan ja Markus opetti mulle, sanotaan, tämmöisen kilpailuhengen, mitä on oikeasti tehdä asioita tosissaan urheilussa. Entisenä ammattiurheilijana Markus pystyi sen mulle hienosti kertomaan ja mä ammensin siitä paljon ja ymmärsin sen, että kyse ei ole mistään harrastelusta tai läpsyttelystä, vaan todella totisesta urheilemisesta ja se opetti mulle paljon kyllä uraa eteenpäin. Sami Ryynänen myöskin loistava, tosi kiva kaveri, loistava kartanlukija. Samin kanssa saatiin ajaa Hyundai-vuosia yhdessä ja koettiin monta juttua ja joskus oltiin yhdessä kysymysmerkkinä maaliaateella, että tuntui, että tuli hirveän hyvin, mutta ei sit kuitenkaan tullut aikaa ja välillä niitä hyviä aikojakin tuli ja pystyttiin hyvin kehittyä yhdessä ja oli tosi mukavaa ja vaivatonta reissata porukalla ja se asennoituminen ja sitoutuminen, minkä Sami toi tiimiin mukaan, niin se oli ensiarvoisen hienoa myöskin, että pystyi uhraamaan niin paljon omaa aikaansa. 16-vuotiaana rupesi vähän autot ja mopot kiinnostaa, niin käytiin Fajan kanssa koittamassa jäärataa ekan kerran. Viimeiset sanat. Mä halusin puhua suuni puhtaaksi ja kertoa, miten mä koen tämän menneen 20 vuotta kilpa-autoilussa. Lopuksi mä haluan esittää isot kiitokset mun kaikille yhteistyökumppaneille, kaikille ihmisille, ketkä on tukenut mua näiden vuosien aikana. Mun tiimille, mun mekaanikoille, jotka on raatanut hommia meidän eteen näitä vuosia, kiertänyt mukana monissa reissuissa. Me ollaan saatu hieno porukka ympärille ja se on pysynyt pitkään samana ja suuri kiitos jokaiselle, ketkä on ollut mukana. Kiitos kartanlukijoille vielä kerran. Kiitos kaikille automerkeille, ketä on saanut edustaa. Rallin SM-sarjalle ja AKK:lle järjestänyt kovia kilpailuja vuosien varrella. Ylelle, Maikkarille siitä, että olette antanut mulle mahdollisuuden tuoda mun kokemusta rallista myöskin sinne televisioruutuihin ja radioon. Ja lopuksi tietysti iso kiitos läheisille, iso kiitos perheelle, jotka on tukenut ja katsonut tätä meininkiä vuosien varrella.